Para mis amigos de Outokumpu, escuchen esto. La cultura kunayala, ¿cómo es en finlandés? Terve kaikki, terveisiä Panamasta. Me ollaan nyt Sam Blassaaristossa ja mä tapasin hänet täällä. Ja meillä on ollut todella kivaa. Mä en ymmärrä niin paljon espanjaa. Mutta hyvin menee. Aurinko paistaa. Tienen que venir. Sara, muchas gracias. Tienen que venir. Miren qué belleza que es.